mikä tää on nyt? Geometry Dash. Joo. Mä haluan ehkä käyttää tätä. Niin, mut silleen se pitää panna sitä sen nimeen. Se on menee nyt ihan sairaan. Ota nyt. Ei! Mä olin tässä parempi viimeksi. Niin oletkin. Nyt sä voitte pelasit silloin todistaa. hiirellä. Pelasinko? Pelasit mun mielestä. Okei. No mä kokeilen seuraavan kierroksen, sen mä kohta kuulen varmaan, mun silmät menee ihan sekaisin tästä. Migreeni kohtaus. Tää on aika hyvä eka. Oi! Joo, toi hiiri on vähän kun se... Siis mulla on pakko olla niinku mä olin liian ikäihminen tähän kaiken puolin. I'm too old for this! Ai niin, tässä piti painaa pohjaa. Hui! Hui! Onko ne ääni? Eli täällä on... Oi. Hei, mun menee silmät ihan sekaisin. Meidän talo kaatuu. Kato. Noniin, lintu. Nyt tulee lintu. Ei auto kohta. Se ei tarvitse tehdä mitään ja sä kuolit siinä. Story of my life. Okei. Ei saa, don't get cocky now. Pitäisikö ottaa Honne tästä practice-moodilla? Älä nyt tää menee hyvin. Mä haluan kokeilla vielä. Mä jään tähän koukkuun heti. Tää on tosi hämäävää tää musiikki, kun yrittää mennä vähän niinku sen tahdissa. No joo, mutta kyllähän se menee sen tahtiin. Yes. Nyt ei saa. Mitä nyt tapahtuu? Tää on se sun lintu. Mä oon joku merihevoslintu. Mene ylös. Ja alas. Alas. Ylös. Alas. Ja nyt keskelle. Ei! Mut 49! Aika hyvä. Mä lopetan huipulla. Okei, mä haluan, että sä testaat vielä yhtä vaikeet. Joo, mä haluan, että tää testaa sitä eikä. Oh no. Mitä? Okei, vaikuttaa siis tosi helpolta, jos sulla on 32. Ei, mä en halua edes. Mitä? Se pitää painaa tuossa pallon kohdalla. Mitä? Oi, hyppää yli. Miten? Painamalla. Paina. No! Okei, tää on vähän liikaa sulle. Haluatko sä mennä seuraavaan peliin? Joo. Sä oot ehkä kuullut tästä joskus, mä en tiedä. Siis tää on tämmönen peli, missä tää laittaa sut semmosen Google Street View. Tiedätkö se niinku? Joo. Ja se laittaa sut ihan random paikkaan ja sun pitää arvaa missä sä oot kävelemällä ympäriinsä. Okei. Nyt kun sä painat play, niin sä meet jotain ihmistä vastaan. Vastaan! Joo. Mut sun pitää vaan saada niitä paremmin Cheerful Horizon 973. Täältä tullaan. Brasiliasta. Mene vaan eteenpäin, niin sä näet. Okei. Sä voit niinku mennä. Tää näyttää heti joltain Kato tekstejä muuten. Nimestä kato Mundo Color. Okei, tää on ehkä Espanjaa. Pitääkö mun tietää maa vai kaupunki? Maa. Tai siis sun pitää vaan saada se sijainti mahdollisimman lähelle. Sä saat enemmän pisteitä, miten monen kilometrin. Tää on niinku Esso. Tää on niinku espanjakielinen maa. Mä oon ehkä saanut tän ennen. Siinä oli Kokiksen mainos 100. Niin on joo. Siis mut siinä ei nää dekkolas. Näkisikö noita tiekylttejä? Yleensä mitä mä katson on aina, että jos siellä on niinku .fi tai .com tai joku. Eikö tää on selkeä Espanja? Pitää arvaa ennen muuta kuin, tai ei ennen kuin toi, vaan siitä eli kun mihin mä arvaan? Me menen tuohon kartalle ja arvaan vai? Joo, sä menet tonne kartalle ja voit scrollaa sinne minne Oota, mä katson tuon mainoksen. Nunhas de... Hei, tää voi olla myös Portugali. Ei oo. Oi, mitä tuolla lukee? Su transporte seguro y confitio. Ja tuolla olaa. Ja kato, rekkarit on peitetty. No joo, tietysti se on privacy reasons. Sun kannattaa arvata. Okei, eli nyt mä menen tänne. Siis scrollaa sinne. Ei kun scrollaa niinku hiirellä. Tolleen. Kyllä mä sanon, että on... Espanja! Ei! Ehtikö se jo? Sulla on 15 sekkaa aikaa. Mitä mä valitsen ton? Noin, ja sit guess. Okei. Kuinka lähellä sä olit? No se oli Italia. Mii!
Okei. Sä teit siellä 2 pistettä damagea. Tässä on maksimi 5000. Okei. Mikä? Onks tää eri paikka nyt siis? Tuossa lukee jotain tuossa kyltissä. Kato mitä siinä lukee. Niin luki. Tää on Jenkeissä. Tää on Kalifornian näköistä. Tää on Jenkit. Sä oot aika hyvä. Ja tää on selkeästi Jenkeissä, mutta on missä? Kannattaa ihan sikapalle Kalifornia. Tuossa lukee jotain. Lakeside Avenue. Lakeside Avenue kuulostaa tosi paljon Kaliforniaa. Niin, mä menen suoraan. Eiks vaan, että jos mä oon nopeampi, niin sit mä saan enemmän pisteitä? Joo. No et sä ollut nopeampi. Scrolla sisään, scrolla. Oota. Siellä on Kalifornia. Los Angeles. No sinne jonnekin. Kuinka lähellä oltiin? Oho! Washingtonissa. Sä vedit sinne vaan yhdessä. Okei, se näyttää tosi paljon Kaliforniaa. Se on aika paljon palmuja Washingtoniksi. Okei, näyttää taas Espanjalta ihan sikana. Tai Italia. Tää näyttää ihan törkeen paljon hei Marbeijalta. Niin muuten näyttääkin. Hei, nyt sulla on kokemusta. Jos sä muuten nyt arvaat, sä saada Ei, tää on Kreikka. Tää on Kreikka. Ateena. Joo. Pistetään jonnekin tonne. Tää on Kreikka tai Kyprosta joku semmonen, mutta me laitetaan nyt varmuuden vuoksi. Ateena. Vaikka, kato tohon, niin sit se osuu paremmin myös tonne etelään. Onko sitten jotain hyötyä, jos mä oon nopeampi kuin toi toinen? Joo, sä oot enemmän. Ja sit sä pressyydät sitä toista, et se... Okei, joo, ei. Mihin se Ateena olisi ollut muuten niinku tosi lähellä? Niin, mutta sä vedit sille ihan sikanan damage. Sä vedit sille 3000. Yes. Sä oot hyvä tässä pelissä. Hyvä tässä pelissä. Okei, kato Hampuri. Tää me tiedetään heti. Näet sä? Lukeeko se pisteet? Boyd Hamburg. Lukee. Me mennään tänne. Me mennään Saksaan. Mut eihän mulla olekaan missä on Hampuri. Tuolla ylhäällä Hamburg. Noniin, mennään sinne. Bullseye. En mä ihan varma, onko toi just Hampuri, se voi olla toi joku toinen. Sitten se onkin kiva, kun toi on joku Afrikassa. Niin, se voi olla joku muukin. Ei se Afrikassa ei kyllä oo. No joo, se on aika harvinaista, että joku menee noin kauas jostain. Ne kummatkin, okei, se oli lähempänä. Okei. Mut 20 pistettä, mä oon 20 pistettä. Ei kun sä olit lähempänä, No niin pikkusen lähempänä, okei. Tää on jännittävää. Travessa de Forno Italiaa. Tente Bombo. Siellä on joku tyyppä. Feedbacks. Okei, tää on niinku Italiaa tai jotain. En mä kuulu mitään, kun mä keskityn peliin. Hyvä. No, olispa joku kyltti. Kyllä tää on niinku ehkä mä laitan vaan Italiaa nyt johonkin tän. Katso Portugal! Portugalin lippu. Tuossa oli Portugalin lippu. Oh my god, se olikin Portugali ehkä, hei. Hei, laita Portugali. Joo, kyllä me laitetaan nyt Portugaliin toi. Toi on joku purjehtia. Mikä tuuri, että löytyi tommonen. Joku purjevene tai joku. Nyt mun pitää vielä muistaa, missä Portugali on tuolla. Laitetaan Jollakin rannalle suunnilleen tonne. Noniin. Varmaan arvas. Boom! Oi! No mut sä vedit vaan tonne 300. Ei! Tuplaaks! Sä voitit! Sä voitit! Jee! Kiitos. Tää ei ole ollenkaan niin pelottavaa, mitä tointeen aina. Okei. Hei, sä veit mua ylöspäin. Pitääkö mennä hakemaan lapsia päiväkodista? Mutta on pelottavaa. Niin onkin. Osaatko sä pelata tätä? En. Sä vaan katot ympärille ja katot kameroita ja... Pelkään. Sitten Katon kameroita. Joo. Siis ootas. Tässä on semmonen painike, missä on niin tässä on tää cutscene ollut. Mä voin vetää tän sun läpi. Kato vaan ympäriinsä tässä. Laita hiirtä oikealle ja vasemmalle. Ja sit. Kato oikealle. Hei, yäk! Mikä? Tässä ei voi tapahtua mitään. Kuka sun on antanut tällaista pelata? Ei tää pelottaa. Kuka sun on antanut tämmöistä pelaa? Sitten oikealle taas. Sit mitä? Error. Ja nyt sä vet eka yhden. Eiku new game. New game. New game. Onks tää hiirellä ohjattava siis? Hiirellä, joo. Pelkällä hiirellä. Ei tarvi mitään muuta. Tiedätkö sanoa hahmojen kaikkien nimet? Mä tiedä tästä mitään. Me katso sinne showstage-kameraan. Toi lintu. Se on Chica. Ja siis mitä ne tekee mulle, jos ne saa mut kiinni? Tappaa sut. Miten? Hyppää sun päälle tai silleen. Ja sit se kuuluu kova ääni. Ja no niin, ja sitten... Täällä mun kuulokkeisiin tulee joku mega kova ääni. Sitten sä tiedät ton keskimmäisen tyypin siinä, eiks niin? Sä tiedät se kuka se on. Se on se Freddy vai? Joo. Ja sit siinä vasemmalla on Bonnie.
Hei, mä haluan olla täällä. Eiks mä halua koko ajan tää maski päällä? Et. Se koska, no sä voit periaatteessa olla tässä ekas yössä, mut se on vähän tylsää. Mut sit siinä tokas yössä sun pitää laittaa sitä music boxia, niin sä et voi olla. Anteeksi, mä tsekkaan mun kampauksen tästä välissä. En suosittelisi. Hei, apua, nyt tapahtuu jotain. Mikä tuolla vilkkuu? Kamera 11 jotain Kato. vilkkuu. Paina sitä. Miten? Paina kamera 11. Wind up the music box. Wind up music box, äkki. Hyvä. Melkein kuolit. Sitten tulee semmonen. Mä unohdin, että se oli tässä yössä. Eli sun pitää aina mennä tonne tsekkaa ja wind uppaa sitä. Sinne aina usein. Me äkkiä sinne taas wind uppaan nyt sitä. Tai se meni aika hitaasti tässä ekassa yössä, niin sulla ei ole vielä mitään hätää. Totakin ei pidä pitää maskia. Mikä tuo ääni oli? Mikä? Kuuluuko se, onko siellä joku käytävässä? Me kato sinne flashlighti. Ei, onko siellä joku siellä vasemmalla? Mä inhoan tätä peliä, mä haluan pelata tätä. Kato ne ventit sun vasemmalla ja oikealla. Paina sitä laittia. Paina light. Okei, oikealla. Okei, kato kamerat. Kato, ettei kukaan lähtenyt main stageilta. Ja wind up music box. Hyvä. Tähän opit nopeasti. Kato kamera 9. Kamera 9. Miten mä katon sen? Paina se. Bonnie lähti. Kato kamera 6. Se voi olla myös ventis. Kamera 6. Okei, laita valo. Se on siellä. Eli se on... Hyi Se on nyt tuolla oikealla. Sun pitää painaa valoa sinne. Ei vielä, okei, ei huoli. Mä haluan pois tästä välistä. Mä tykkään tästä. Kato takaisin se oikea ventin kamera. Se on täällä se sun hiiri, se on täällä toisessa näytössä. Se on siellä, mä laitan se päähän. No niin, se lähti pois, sä voit ottaa maskin pois. En varmana ota, nyt se vilkuttaa taas jotain. Ai niin se music box. Music box. Se oli lähellä. Me katsotaan main stage. Mut mitä se, meneekö se Bonnie nyt, tuleeko se... Se menee takas sinne main stagelle, eli jos miten mä menen sinne, mikä se on täällä? Kamera 9. Ne on kummatkin lähtenyt Chica ja Bonnie. Kato ne ventit siellä sun vieressä, 6 ja 5. Ei ku, ne kamerat. Kato, sun pitää laittaa valolla aina. Okei, sit kato niitä muita kameroita, siellä on ihan sikana monta. Niin se voi olla siellä, laita valoa. Pitää laittaa valoa, ei näy muuten. Hirveet äänet, mä vihaan tätä peliä, oliks tuolla jotain? Noi on semmosia, noi ei tuu tässä yössä vielä, ne tulee vasta 3. Eli missä se on, niin milloin se tulee, mitä mä Se tulee pikkuhiljaa sun luokse. Wind up the music box. Mä luulen, että sun vasemmalla puolella on nyt Chica. Mutta eiks mä tiedä tän? Kato kamera 5. Kato se ventti, okei, ei oo. Yök mä inhoan tätä. Paina kontrolliin nyt, kato onko siellä käytä. Ei se oo vielä. Kun se tulee sun huoneeseen, se voi tappaa sut. Mut mistä mä tiedän milloin se tulee, eikö mä mene kohtaa se maski päähän? Se kuuluu sit, siitä kuuluu semmonen äänivinkki sitten. Sun pitää olla kameroissa, että se pystyy tulla sinne, mut sun pitää olla myös kamerassa, että pystyt wind up by music boxin. Se on peli koko idea. Kato muuten, ettei ne muut mene missään. Kato flashlightilla. Okei, se on menos nyt tonne ventiin. Okei, mä haluan pois tästä pelistä, mä vihaan tätä peliä. Sun pitää päästä tää yö läpi, sä voitat tähän just. Sä et saa ikinä enää pelata mitään tällaista. Kuka sun on antanut pelata tällaisia? Sinä. En oo antanut. En me ikinä kato kamera antanut. 1. Se on se. Kato kamera 4. Okei, kamera 1 ja 4, niitä me katsotaan nyt, ja kamera 9. 1, 4, 9. Et jos joku lähtee niistä. Kato 4 taas. Kato 4 taas ja 1. Okei, ne ei oo lähtenyt. Sä voitit tän yön. Okei, onks tää riittävästi tää peli sulle? Tää on todellakin riittävästi tätä peliä. Ja sulle. Sä et enää ikinä pelaa tätä. Alko toka yö. Hyi! Oota, mä lähden pois. I'm done. Oh. Hyi, mikä peli. Okei, mitkä on nyt sun vikat mielipiteet tästä kokemuksesta? No kaikki kauheita. Ja vaikeita. Ai, se oli kiva se maantietopeli. Se geografiassa. Mä tiesin, että sä tykkäät siitä. No kai nyt kun siinä kukaan yrittää tappaa muuta, mä en mene sen päin.
Se oli kiva. Kaikki muut oli kauheita. Joo, kiitti, Ritti. Riittävästi migreeniin päivälle. Juu, tässä oli mun pelaajaura. Mun ei tarvitse enää. Joo, et tuu enää vai? En tuu enää, kiitti. Mä lähden hakemaan lapsia päiväkodista. Se sopii mulle paremmin. Heippa. Heippa.